suomalainen musiikki on nyt tietyllä tavalla niin kuin parhaimmillaan, koska kaikki tekee just sitä, mitä, miltä niistä tykkää. Että on olemassa sitten niin kuin ne levyyhtiön pätevät, itseensä pätevät tyypit, jotka haluaa tehdä jonkun. Mulla on semmoinen visio, niin kuin, että kun Berry Gordy teki, niin kuin, että oli hyvät laulajat, hyvät biisintekijät, hyvät tuottajat ja sitten niin kuin, hyvä marketing. Sitten tehdään hittejä. Sä tiedät, että niitä tehdään just noin. Niin mä ehkä se rupeaa varmaan levyyhteiskin olemaan, että sinnekin rupeaa menemään hyviä tyyppejä, jos kelailee näitä lafkoja, niin kyllä sielläkin rupeaa olla aika paljon niin kuin hyviä musantekijöitä ja puikoissa. Itse mä oon oikeastaan aina ajatellut ihan samalla lailla, että kun multa aikoinaan joku brittiläinen niin kuin toimittaja kysyi just sitä, että olin siihen hurahtanut siihen aikaan vielä enemmän Suomen designia, että onko kaikki suomalaiset tollaisia, tekeekö ne kaikki tollaista musaa. Ja se oikeastaan niin kuin kiteytti sen, niin kuin tajus, että mä en oikeastaan edes koe sellaista niin kuin asiaa, että olisi minkään maalaista musaa. Tietysti niin. Tulee jotain tiettyä liikkeitä, jotain tiettyä soundia, mutta että useimmiten niin kuin sanoin, että mun mielestä tämä päivä on oikeastaan niin kuin parasta aikaa tehdä musaa. Jopa senkin takia, että rahamäärä on niin kuin pudonnut tai se on jakautunut laajemmin, niin just, että jengi tekee enemmän just siltä pohjalta, että mitä niitä kiinnostaa ja se voi olla mitä tahansa. Niin, että totta kai niin kuin, että aina tulee olemaan jengi, jotka ei ehkä ole niin silleen kekseliäitä ja ottaa vaikutteita. Vaikutteiden ottaminen on tosi paljon helpompaa kuin ennen, koska nyt kaikki leviää niin kuin just netin ansiosta niin nopeasti. Mutta sitten toisaalta taas, että sitten niin kuin, mun mielestä niin kuin mahtavaa just se, että ihan mistä tahansa, jopa Suomesta voi tulla joku soundi, joka mullistaa ihan kaiken. Eli mä muistan silloin joku, kuulin toi Bonfunkin niin kuin freestyleri matsku esiteltiin Sonilla ja niiden Aater sanoi, että tää voi myydä jopa 10 000. Ja ne nauroi siellä, että ei ikinä myy tämmösiä maailmaa. No sitten siitä tuli Euroopan myydä sinkku. Se on ollut sitä aikaa, kun mekin nähtiin, että on pakko lähteä maailmalle. Mutta nyt näkee sen, että oikeastaan niin kuin mikä tahansa juttu voi mistä tahansa nousta. Niin. Ja sen takia niin kun musta se onkin niin kun hyvä. Ja se on hyvä, koska justiinsa semmoinen asia, että kun sä oot pörsän perällä, kun mikään ei tapahdu niin kun sillä lailla eksaktisti samaan aikaan kuin Berliini, New York, Lontoa, Rovaniemi, go, vai miten se menikään. Niin sit sun pitää niin kun, sä oot aina myöhässä. Me ollaan oltu aina myöhässä, kun me yritetään tehdä just sen päivän hittisoundin, niin sitä varten meidän pitää niin kuin tehdä ihan omaa juttumme. Sitä varten, kun me tehdään jotain omaa juttumme, niin se tuntuu mielenkiintoiselta muista ihmisestä, koska ne ei ole kuullut sitä juttua. Ne on sellainen, että ne on jo aika mahtavia, että ne on tuommoinen oma juttu, että tämä on mielenkiintoista. Ja jutut siis, ei ole niin. Enää sidottu, kun aikaisemmin niin. Me ollaan just silleen, että pitää niin. Olla tietysti mestossa, koska sä et muuten pääse minnekään. Aika harva musatyyli tänä päivänä silleen, että sun pitää olla just, että sun pitää asua välttämättä isossa suurkaupungissa tai pitää asua Helsingissä, että saat tapahtua. Ja se on just kiinnostavaa, että mistä tahansa voi tulla tuolla siisti homma. Niin, eli se voi olla se sun seinänaapurissa, että se yhtäkkiä eräänä päivänä huomaat, että se virnuileva kaveri onkin niinku se tyyppi, joka on tehnyt maailman kovin musiikki. Mutta se verkko on maailmanlaajuisesti verkossa, eli sen ei tarvitse niinku miettiä sitä, että päteekö se sulle tai jollekin muulle rokkihemmolle tai näin.